Moi Maksimo. Morjesta. Teit Veikkausliigan debyyttisi jo 2018 SJK:n paidassa. Olet sitten pelannut Veikkausliigaa myös Maarianhaminassa ja nyt lähtee toinen kausi Gnistanissa. Mitä sä teet vielä ykkösessä? No, mä tässä nyt tavoittelen itselleni todellista läpimurtoa miesten tasolla. Että mä koen aina kun Hongasta lähti, että siinä oli mahdollisuuksia myös muihin ympäristöihin, mutta mä koen, että miesten tasolla, kun pystyy lyömään läpi, niin pystyy myös muuallakin pelaamaan tosi hyvällä tasolla. Että se on tässä, mitä mä tavoittelen edelleenkin, sellaista todellista läpimurtokautta. Vaikka on ollut aikaisemmin kausina hyviä hetkiä, niin sellaista todellista läpimurtoa ei ole vielä tullut, ja se on, mitä mä tavoittelen tälläkin kaudella. Joo. Minkälainen joukkue Gnistanilla on kasassa tänä vuonna? Tosi mielenkiintoinen. Et meillä oli viime kaudella jo nuorta verta paljon, mutta nyt on tällä kaudella vielä enemmän. Että on nuoria poikia, ketkä hakee uusia kokemuksia miesten tasolla. Ja on myös vanhaa verta ja on nuoria kokeneempia pelaajia kanssa, kuten itsekin lukeudun siihen ryhmään. Että kyllä siitäkin on nyt muutama kausi tullut pelattua miesten tasolla ja mä koen, että se myös tuo paljon tähän joukkueeseen. Ja on pari muutakin pelaajaa, kuten itsekin, jotka tuo tuota samaa pöytää. Joo. Gnistan ylsi viime kaudella ylempään loppusarja, eli kuuden parhaan joukkoa, mutta sitten vähän vauhti hiipui ja jäi sitten lopulta sarja kuudenneksi. Miten sä luonnehtisit teidän viime kautta? Tosi aaltoileva, että oli paljon hyviä hetkiä ja paljon tosi huonoja hetkiä kanssa. Käytiin aika syvällä välillä. Syvällä oli pidempiä voitottomia hetkiä siinä ja oli myös paljon hyviä hetkiä, jos voitettiin monta peliä putkeen ja itse asiassa johdettiinkin sarjaa, joka oli tälle seuralle historian, taisi olla eka kerta, kun johdettiin ykköstä, joka oli tosi hieno kokemus myös itselleen. Paljon aalto oli myös pelien sisällä, että sellainen tasaisuus tietyllä tasolla puuttui, joka voisi olla tosi hyvä lisä tälle kaudelle, että saisi sellaisen stabiilin, hyvän kauden pelattuun joukkueena ja itsekin. Viime kauden perusteella, niin missä ne teidän niin kuin keskeisimmät pelilliset kehityskohteet on tähän kauteen lähdettäessä? No, toki viime kaudella oli eri valmennusjohto, eri joukkue, mutta viime kauden joukkueessa oli ongelmana paljolti se, että me ei saatu oikein omaa maalia puhtaan. Päästettiin turhia maaleja ja aika paljon myös oltiin Dougin reppuselässä välillä, siis Douglas Kai, joka päätyi sitten tekemään niitä tosi tärkeitä maaleja pelistä toiseen, joka ei ollut ehkä se, mitä joukkueena myöskään halutaan, että tarvitaan myös muita, jotka pystyy ottamaan sen vastuun tuloksista. Ja se on sitten hyökkäyspääpelaajien vastuu se, että itsekin on kumminkin hyökkäyspääpelaaja, että se on ehkä vähän enemmän saataisiin tehoja muillekin kuin Douglakselle ja sitten tietty se oman pään puhtaus, että meidän boksin puolustaminen ei ollut sillä tasolla, millä sen olisi pitänyt olla ja tosi paljon helppoja maaleja tehtiin meitä vastaan. Minkälaista palloa päävalmentaja Rantanen haluaa Gnistanin pelaamaan? Se on tietty valmentajakoulunsa saanut HJK:ssa ja Toni Koskela alaisuudessa oli viime kauden, että selkeästi pallohallinta ja jalkapallo halutaan pelaa, joka on itsellekin tosi mieleinen juttu, että pallohallinta jalkapalloa ja halutaan murtaa linja kerralla joukkueet, että onnistuessa todella kaunista jalkapalloa, mutta se myös vaatii sen, että me onnistutaan, joten mä oon ainakin tosi innoissani, että on päässyt tähän joukkueeseen ja tähän systeemiin mukaan, että tämä tulee olemaan todella mielenkiintoinen kausi meiltä. Joo. Minkälaisin tavoitteen Gnistan lähtee sarjaan? Teidän kannattajat puhuvat tuolla palstoilla ja sarjan noususta. Joo, ei olla joukkueen sisällä vielä asetettu tavoitteita tälle kaudelle. Et varmasti tässä ennen kauden alkuun käydään sitten joukkueen sisällä ihan niin kuin viralliset tavoitteet sit asetetaan. Että en koko joukkueen puolesta pysty puhumaan vielä tällä hetkellä, mutta totta kai nyt aluksi kun yltää siihen yläloppusarjaan, niin siinä voi tapahtua ihan mitä vaan, kun aletaan pelaa ristiin. Että siitä kun alkaa lähteä etenemään, että yläloppusarja ja sitten siitä katsotaan mitä tapahtuu. Että mitä tahansa voi käydä. Minkälaisiin tavoitteisiin sä itse lähdet kauteen? No, kuten aikaisemmin sanoin, niin tässä nyt joukkueen sisällä mahdollisimman ison roolin mä lähden ottamaan. Ja toki tässä on myös nuoria pelaajia, keitä mä haluan auttaa, keille mä pystyn varmasti antamaan paljon. Että tietyllä tasolla niin kuin nousta isompaan rooliin joukkueen sisällä ja olla myös tehokas tällä kaudella. Kiitos Maks. Kiitos.